No hei Taru ja tervetuloa meidän vieraaksi kertomaan vähän siitä, että mikä se on se kuntoutuksen ohjaaja ja mitä kaikkea se tekee ja mitä kaikkea siihen työnkuvaan muun muassa sinun niin kuin sitten tällä kuntoutuksen ohjaajapolulla on liittynyt. Ja me voitaisiin aloittaa sille, että kerro vähän kuka olet ja mistä tuut, niin sillä vaikka starttiin. No niin, kiitos vaan. Katja, kiva olla teidän vieraana täällä kertomassa minun polustani ja miten olen päätynyt tähän pisteeseen, missä nyt ollaan kohta siitä tarkemmin. Mutta joo, on Taru Mikkelistä, 46-vuotias perheenäiti ja olen päätynyt kuntoutuksen ohjaajaksi muutama vuosi sitten, valmistunut. Ja sitten puhutaanko tässä, Katja, nyt tästä polusta tarkemmin vai otetaanko myöhemmin? Voidaan tässä tähän. Mitä nyt Joo. oli kauan aikaa, kun siellä valmistuksessa, kun se oli? Se oli 21, olisiko ollut 20, siis siitä on vuosi Niin. 2. Joo. Niin. Tämä on kauhean mielenkiintoinen juttu se, että vuosi 21 ja tästä on kuitenkin pari vuotta aikaa, mutta siitä huolimatta sä oot tehnyt paljon jo sinä aikana, kun sä opiskelit, niin siksi joo, anna mennä vaan. Joo, eli olen tehnyt koko ikäni asiakaspalvelutyötä, ollut erilaisissa ammateissa tarjoilijasta matkaoppaaseen ja sitten vielä pankin kassallakin. Monesti se on ollut istumatyötä nämä viime vuodet, mutta sitä ennen tosiaankin ihan jalkojen päällä. Ja sittenhän jossain vaiheessa oma selkä alkoi ilmoittelemaan, että nyt ei ole kaikki kunnossa. Ja tutkimusten kautta sitten todettiin, että nyt täytyy ammattia vaihtaa ja minusta tuli sitten ammatillinen kuntoutuja. Ja tässä vaiheessa alettiin sitten miettimään, että mitä tehdään ja tehtiin sitten lomakkeita erinäisiä ja haettiin sitä kuntoutusrahaa tuolta, mikä se nyt olikaan. Otan olla varma. Varma oli, kyllä. Joo, kyllä. Varmalta haettiin ja sehän tuli sitten hylsynä takaisin. Ja tämä onkin tärkeää muistaa, että kannattaa olla pitkäjänteinen ja omien sanojensa takana seisova, koska sitä kannattaa sitten vähän miettiä, että millä tavalla sen hakemuksen tekee. Se on tärkeää, se täyttämisen tyyli. Siihen on laitettava erittäin pikkutarkasti kaikki asiat siitä omasta toimintakyvystä. Tässäkin oli kyse siitä, että ei ollut ihan pilkottu valikoiksi se teksti, vaan täytyy olla sitten siinä tarkat speksit. Kyllä. Ja siinä sain apua sitten erinäisiltä henkilöiltä ja sitten viimeinen silaus tuli sairaalan sosiaalityöntekijältä. Ja hänen kanssaan sitten pistettiin vielä kerran se menemään ja sitten se hyväksyttiinkin. Siitä se ikään kuin sitten lähti. Siitä se sitten lähti ja sittenhän minä pääsin tuonne Jankkiin opiskelemaan kuntoutuksen ohjaajaksi. Ja kyllä. Siitä sitten lähti käynnistymään. Siitä sitten lähti, että mullahan sitten perinteisesti jäin viimeisestä harkasta töihin ja sittenhän tämä oppari jäi vähän roikkumaan sen takia, että tämä olikin vähän epäselvä tai ei ollut niin kirkkaassa muistissa, että mikä vuosi valmistuin, kun se oppari oli siellä ja teki tuloa ja valmistuminen odotutti itseään, mutta sekin saatiin sitten maaliin. Joo, meillä on semmoista kivaa yhteistä historiikkia jotenkin sieltä, eli Taru, sinun tarina menee just näin, että sä olet itse ensin kuntoutuksen kohteena, eli sulle tuli eteen niin se ammatinvaihto terveydellisistä syistä ja sulle haettiin tosissaan sitä ammatillista kuntoutusta sieltä työeläkeyhtiön Varmasta, eli kyseessä oli työeläkekuntoutus. Ja sitten ammatillisen kuntoutuksen keinoin sinua lähdettiin kouluttamaan kuntoutuksen ohjaajaksi ja nyt sä teet sitä kuntoutuksen ohjaajan työtä. Ja meillä oli vähän semmoinen epävirallinen ehkä ohjaussuhde siinä, eli silloin siihen aikaan minä tein niitä ammatillisen kuntoutuksen ohjaajan töitä
Mutta Taru ei ollut mun asiakkaana, mutta me ollaan ystäviä sieltä taustalta ja sitten vähän vinkkiä tuli sitten sieltä. Ja tuo oli tosi tärkeää, mitä Taru toit esille siihen, että kun sä ensimmäisen kerran niin kuin hait, sulla oli perusteet kaikki siellä lääkärilausunnot, että nyt on niin kuin hetki, että pitää vaihtaa ammattia. Ja ensimmäisen hakemuksen, just niin kuin mainitsin, niin laitoit menemään sinne työeläkeyhtiöön. Tuli hylsynä. Eli tuo oli tosi tärkeä, mitä toit niin kuin esille, että te kuntoutusohjaajat, kun teette asiakkaiden kanssa työtä, että todella tarkkaa työtä pitää tehdä sinne ja kirjoittaa kaikki siihen toimintakykyyn liittyvät asiat, fyysiset, psyykkiset, sosiaaliset, miten se vaikuttaa siihen, että ei voi tehdä sitä entistä ja miksi pitää päästä uuteen. Heti päästit se aika ydintärkeä asia. Joo. Heti, joo. Mutta opinnot sitten alkoi ja sulle on valtavan paljon kertynyt kaikenlaista jo tässä opintojen aikanakin. Ja ennen kuin aloitettiin nauhoitus, niin vähän palauteltiin mieleen, että mitä se kaikkea on. Niin lähdetäänkö katsoa vähän sitä, että miten sulla opinnot sieltä lähtivät etenemään. Nappaan tuolta nuo sivustot auki, mitä sitten vähän lähdettiin katsoa, että mitä sinne matkan varrelle opintoihin liittyy. Nas tuolta toi auki. Näin. Eli opinnot lähti liikkeelle sieltä ja teoriat kulki sitten siellä JAMKin OPSin mukaisesti, opetussuunnitelman mukaisesti ja sitten tietysti ne harkat sinne liittyy. Sulla oli ensimmäinen harjoittelupaikka tämmöinen Mikkelissä, tämmöinen yhdistyspohjainen. Eli kun me puhutaan aina, että onko 3 sektorilla, julkisella sektorilla, yksityisellä sektorilla, niin sulla on Taru kaikki. Ja sä aloitit täältä ja täällä on päihde- ja mielenterveyskuntoutusta. Mitä haluaisit kertoa tästä? Oliko asioita, jotka avasivat silmiä tai mikä oli tässä tärkeää? No ihan aluksi ehkä tuon esille sen, että mulla ei ollut, kun menin tuonne kouluun, niin sellaista tiettyä suuntaa tai linjaa, että mikä olisi vetänyt puolensa. Lääkinnällinen tai toimintakykyyn liittyvä tai sosiaalinen tai näin poispäin ammatillinen. Lähdin niin kuin puhtaalta pöydältä ja sillä tavalla, että haluan käydä tutustumassa harjoitusten kautta kaikkiin mahdollisuuksiin. Ja sitten uskoin siihen, että sitten joku vetää puoleensa. Ja tämä oli semmoinen helppo aloitus tämä virike, eli yhdistystoimintaa ja mielenterveyspäihdekuntoutujien tällainen vähän niin kuin kohtaamispaikka. No niin, siinähän se tulikin. Ja heidän kanssa sitten tehtiin erilaisia asioita. Pääasiassa oltiin tuolla kohtaamispaikalla, mutta sitten joskus käytiin kävelyllä tai pelaamassa jotain viereisessä salissa jotain peliä, mutta lähinnä semmoista keskustelua, yhdessäoloa ja todella matalalla kynnyksellä heidän kanssaan. Heidän juttuja kuunnellen ja välillä leivottiin ja tämmöistä yhdessä tekemistä, että oli semmoinen mun mielestä helppo paikka mennä ja olla myöskin siellä oma itsensä ja niin kuin omana itsenä oleminen on tällä alalla ja ammatissa, kun tehdään ihmisten kanssa töitä, niin ihan äärimmäisen tärkeä asia, että se on niin kuin se ykkösprioriteetti ja sitten tulee vasta opinnot minun mielestä. Joo. Hyvin sanotat jotenkin sitä sen 3. sektorin roolia ja tämmöisen just niin kuin matalan kynnys. Se on matala kynnys sekä asiakkaille että sitten myöskin opiskelijalle lähtee niin kuin liikkeelle ja avaa hyvin jotenkin sitten sitä myöskin tämmöistä yhteiskunnallistakin tilannetta, mikä meillä on. Ja tuossa äsken vähän vilauttelin noita ryhmiä, eli kauheasti oli toiminnallista tekemisen kautta, eikö vaan? Keskustelua ja tekemistä. Joo. Että se jotenkin niin kuin se semmoinen yhdessä oleminen ja se semmoinen sosiaalinen vuorovaikutus ja dialogi sitten niiden asiakkaiden. Ja semmoinen, yhteisöllisyys just, että moni on ehkä syrjäytynyt ja näin, että se viikon paras kohta on se, että hän tulee tuonne kohtaamispaikalle ja kuuluu johonkin ihan olemalla oma itsensä eikä sen enempää, niin se oli ehkä semmoinen hedelmällisin, mitä tuosta sai ja näki. Joo. Hyvä. No sitten siitä opinnot jatkuu ja sitten läksitkin ihan toiselle puolelle. Täällä oltiin niin kuin sosiaalisen kuntoutuksen maailmassa, täällä virikkeessä ja kuntouttavaa työtoimintaa. Täällä on monenlaisia palveluita. Ja sitten sanoitkin, että kun läksit puhtaalta pöydältä, halusit nähdä kaikki. Ja sitten hyppäsitkin seuraavaan harkkaan tänne. Mitä haluaisit tästä kertoa?
No sitten hyppäsin tänne. Eloisa, silloinen Essote, kuntoutustutkimuskeskus Mikkelissä. Ja silloin siellä oli 9 eri kuntoutusohjaajaa erilaisille kohderyhmille. Mieleen tulee nytten kuulon kuntoutus, näön, sitten oli diabetes ja sitten oli lapset ja sitten oli vammaiset. Ja siellä oli tällä tavalla jaoteltu nämä ryhmät ja heille oli oma kuntoutusohjaaja. Ja tämä oli silmiä avaava harjoittelu, eli mulla oli jokaiselle kuntoutusohjaajalle hänen kanssaan niin kuin sovittu tiettyjä päiviä, että olin niin kuin heidän matkassaan asiakkaiden kotona, vastaanotolla sairaalassa, kävin myös sairaalaosastoilla katsomassa vähän muutamia tunteja siellä, että miten se kuntoutus siellä toimii vaativan kuntoutuksen osastolla sitten kävin tuolla apuvälineyksikössä tutustumassa ja näin kyllä todella paljon. Ja sitten olin tällaisilla luennoilla, mitä järjestetään. Esimerkiksi vaikka jos henkilö on ollut vaikka sydänleikkauksessa, niin hän voi mennä sinne kuuntelemaan vaikka puolisonsa kanssa, että miten tämä vaikuttaa arkeen ja miten tästä muuttuuko arki ja mitä pitää ottaa huomioon. Eli tällaisia tietopaketteja järjestettiin silloin tietynlaisille ryhmille. Mutta tämähän ei sitten minulle kolahtanut tämä lääkinnällinen kuntoutus tai toimintakykyyn perustuva kuntoutus. Kyllä. Pääsit näkemään niin kuin senkin, että mitä siellä on. Ja siitä Kyllä. Varmasti on myöskin sulle hyötyä siellä selkäytymestä, että kun sä tunnistat, niin osaat tänne ohjata jatkossa ihmisiä. Eikö? Joo, kyllä. Ja tämä onkin hyvä tässä kiteytetysti on se, että mitä se on ollut täällä toimintakykykuntoutuksen puolella, niin se on sitä kuntoutujan hänen lähiyhteisönsä ohjaaminen ja tukeminen ja toimintamahdollisuuksiin liittyvistä palveluista tiedottaminen, eli se ohjaus. Joo. Eli se maailma aukesi sieltä, mutta sitten seuraava harkka olikin sitten jo ihan toisenlainen. Mitäs sitten? Mistä tämä? No sitten nythän oltiin siis oltu tuolla mielenterveys- ja päihdeharjoittelussa, sitten oli tämä lääkinnällinen ja tämä Merikratoksen paikka Mikkelissä, Luotsi nimeltään, on siis perhekuntoutusta. Ja olin itse siellä avohuollon puolella. Eli Luotsi tarjoaa, siellä on neljä asuntoa ja se on perhekuntoutusta sillä tavalla laitosmuotoisesti. Ja sitten avohuollon perhepalveluissa oli sitten perheohjaamista, perhetyötä ja sitten ja ammatillista tukihenkilötyötä ja myöskin nepsy-valmennusta oli siellä sitten. Ja heidän mukana olin kotikäynneillä. Ja näin. Sain olla tapaamisilla aina mukana ja sehän tietenkin täytyy asiakkaalta kysyä etukäteen, että onko opiskelijalla lupa tulla mukaan, mutta aina sain luvani. Silloin ehkä pääsin ensimmäistä kertaa just tähän, mitä nyt tällä hetkellä teen, niin tähän perhekuntoutuksen perheiden kanssa työskentelyyn ja niihin kotikäynteihin ja siihen, että mennään tosiaankin jonkun kotiin ja sitten siellä keskustellaan haasteista, mitä heillä on ja miten niihin sitten lähdetään niiden kanssa tekemään työtä. Miten sitä perhettä tuetaan sitten erilaisilla sitten, ohjauksen keinoilla ja nimenomaan sitä jalkautua, että mennään ihmisen kotiin. Ja se on tosi hienovarasta ja sensitiivistä jotenkin, että se koti on ihmisen semmoinen tärkeä paikka, että siinä pitää varmaan monenlaista niin jotenkin oivaltaa siinä. Mitä vinkkejä itse sanoisit, kun sä teet tämmöistä, että menet toisen kotiin? No siinähän on oltava hyvinkin nöyrä ja kenen tahansa kotiin mennään, niin silloin siinä pitää kunnioittaa sitä koko perhettä ja kaikkia, ketä siellä asuu, että sinne ei mennä etusormi pystyssä osoittelemaan, että nyt teillä on täällä tällä tavalla ja tällä tavalla, että sillä kärjellä, että kunnioitus ja
ja nöyryys edellä ja sitten keskustellaan ja perheitä kuunnellen. Että he on ihan yhtä tärkeitä siinä moniammatillisessa ringissä kuin sitten työntekijät, jotka sinne menee, että heidän kertomansa on tärkeä. Tulipa ihanasti sanotettu, että kun se on just sitä niin kuin rinnalla kulkemista, yhdessä tekemistä, että se kuntoutuksen ohjaaja ei ole mikään sanelija siellä, vaan että ehdottaa ja käydään ja tehdään vuoropuhelua ja pohditaan, että mitä siellä on niin kuin niitä, sieltä tuot asiantuntijana niitä havaintoja ja niitä mahdollisuuksia ja sanotat sitä, mitä siellä niin kuin ilmiöitä tapahtuu ja sitten yhdessä käytte sitä läpi. Joo. Eli sitten oltiin niin kuin toisenlaisessa maailmassa. Täällä on, niin kuin ollaan sitten lastensuojelupalveluiden parissa ja siellä perhekuntoutus, eli siihen kenttään sitten. Joo. No sitten, eipä siinä vielä kaikki. Eli tämä Merikatos oli yksityinen. Se oli yksityinen firma. Joo. Eli sulla oli tuolla Virike oli yhdistystoimintaa, sitten oli julkista, eli nykyään puhutaan hyvinvointialueesta, ja sitten yksityinen sektori täällä nyt Merikatoksella. Ja sitten vielä, mitä sitten täältä löytyy? No tämä oli opintojakso osaajana kehittyminen, olisiko ollut, jos muistelen vähän taaksepäin. Eli tämä oli tämmöinen hanke. Että ei ollut periaatteessa, tämä ei ollut harjoittelu, mutta tämä tuntui sille samalla tavalla, että pääsi kuitenkin menemään ja tekemään. Eli Mikkelin seudun omaishoitajat ja läheiset ry:n alla oleva hanke. Ja tämä oli suunnattu erityislapsiperheille. Ja siellä käytiin erityislapsiperheiden kanssa esimerkiksi askartelemassa tai pelaamassa, tai oli semmoisia iltoja, mihin kokoonnuttiin ja tehtiin, vaikka leivottiin tai mitä nyt näin tehtiinkään, että siellä oli lapset ja vanhemmat sitten mukana. Ja yhteisiä semmoisia projekteja heidän kanssaan, että käytiin sitten lähipaikka. No Mikkelistä nyt jos miettii, niin Mäntyharjulla käytiin, Kangasniemellä käytiin, että ne oli pikkusen kauempana tästä, mutta semmoisia kokoontumisia esimerkiksi kirjastossa tai näin. Ja täällähän tuli maailmassa tavallaan sit myöskin, niin kuin sanoit, että oli erityislapsi ja erityisperheitä, niin täällähän tuli se vammaisuus niin kuin myöskin niin kuin esille. Ja sitten kun me mietitään niin kuin kuntoutusohjausta sieltä näkökulmasta, sekä perhepalveluiden että sieltä vammaisuuden näkökulmasta, niin taas tuli niin kuin jotenkin semmoista laajentumista niin kuin sit siihen, että mitä kaikkea se sitten tuottaa. Joo. Eli hankkeessa tehtävä työ, moni myös kuntoutuksen ohjaaja työllistyy ihan puhtaasti tekemään hankkeita. Tämä on myöskin semmoinen mahdollisuus ja kiva, että se myöskin sulle aukesi. No sitten pompattiin taas jonnekin. No mistä nyt on kyse? Koulumaailmaa, eli tämmöinen oppimis- ja ohjauskeskus Valteri. Tämä on valtion koulu ja erityisoppilaille. Ja Mikkelissä yksikön nimi on Mikael. Näitä kouluja on Suomessa 5 + 1 ruotsinkielinen. Jos suurin piirtein tämä määrä on ihan faktaa, ei ehkä ole tämä, mutta ei kovin montaa. Ja koulussa on suurin piirtein tuossa Mikaelissa niin semmoinen 24 oppilasta, eli on kyse erittäin pienestä yksiköstä. Ja tällä hetkellä suurin osa haasteista, mitä näillä oppilailla on koulua käymättömyys tai tämmöinen keskittymisvaikeudet. Eli ne ehkä nousee toppiin sitten siinä, minkälaista siellä on. 4 luokkaa ja siellä pienemmissä on 1., 2. ja sitten mennään 3., 4. ja 5., 6. ja sitten on yläkoululaiset omassaan. Yläkoulu siellä on sillä tavalla ehkä loppumassa, että keskitytään vain 1. 6., mutta monta ikäluokkaa samassa ryhmässä. Ja siellä tein olikohan se toimintaterapeutti. Siellähän ei ollut kuntoutuksen ohjaajaa ollenkaan, vaan oli toimintaterapeutti, jonka matkassa sitten olin sen harjoitteluaikana. Ja siinähän kävi sitten sillä tavalla, että harjoittelua oli mennyt semmoinen kuukausi ja sitten multa kysyttiin, että haluatko tehdä palkkatyötä tässä
kuukauden puolitoista, että tarvittaisiin yhden oppilaan kanssa kulkemaan ihan kahdestaan rinnakkain. Ja sillä tavalla ehkä harjoittelutavoitteet ei sitten kuitenkaan ollut siihen sopivat, niin sen takia en voinut sitä niin kuin harjoitteluna tehdä, vaan tehtiin sitten breikki parkkaan ja tein palkkatyötä siinä vähän aikaa. Ja sitten loppuvuodesta sain harjoittelupäätöksen. Mutta siinähän kävi sitten sillä tavalla, että sieltä tuli mulle sitten ensimmäinen työpaikka koulun jälkeen ja siinä sivussa tein sitä opinnäytetyötä, jonka sain sitten vuosi, puolitoista, 2 sitten valmiiksi. Millä teemalla sinun opinnäytetyö oli? Öö, Mitä käsitteli? Se liittyi tähän nepsyvalmennukseen. Se vanhempien ja lasten kokemuksia siitä. Lähinnä niin vanhempien kokemuksia lastensa saamasta nepsyvalmennuksesta, Valterikoulun puolelta tulleesta valmennuksesta. Eli sekin näkyy hyvin niin kuin täällä, ja kohta voitkin kertoa siitä, kun itse asiassa tähän liittyen jotain vielä meneekäänkin. Joo. Siitä. Joo. No nyt sitten tällä hetkellä työskentelet sitten täällä. Ja miten tämä homma aukesi sieltä sitten? Tämä homma aukesi sillä tavalla, että vähän niin kuin Puskaradion kautta kuulin mahdollisuudesta tehdä tällaista työtä, eli Famillarin yhteydessä toimiva Huoltsikka Mikkelissä, eli lastensuojeluavopalvelujen toimintaa. Ja Huoltsikalla on tuettua asumista, mutta itse olen siellä liikkuvassa työssä, eli teen perhetyötä ja ammatillista tukihenkilötyötä. Aluksi olen myöskin autellut tuettua asumista ennen kuin sain omia asiakkaita, mutta nyt mulla on ihan kalenteri täys niitä omia, niin en ole hirveästi tuossa tuetussa ollut. Mutta tosiaankin perhetyötä aika paljon enemmän on mulle nyt sattunut kuin sitä ammatillista tukihenkilötyötä. Eli perhetyö alkaa siitä, että yhteys menee tuonne, minkä polun kautta nyt meneekään, niin sitten asiakkaasta riippuen niin tuonne sosiaalityöntekijälle, joka ottaa sitten yhteyttä tuonne meidän huoltsikkaan ja minun esimieheeni. Ja sitten mietitään, että kelle se asiakas olisi paras, koska näissäkin pitää aina vähän miettiä, että minkälaisia henkilökemioita saadaan aikaiseksi kenenkin kanssa, kun meitä on ihmisiä erilaisia, niin on niitä tapauksia ja sitten vähän aina katsotaan, että kuka ottaa ja kenet ottaa ja kenen kalenteriin mahtuu. Ja sitten me lähdetään sosiaalityöntekijän kanssa asiakkaan kotiin ja aloituspalaveriin ja katsotaan, että mitkä haasteet siellä kotona on. Ja sen jälkeen sitten sovitaan, että minkälaisia tapaamisaikoja on ja sitten lähdetään tapaamisille ja yhdessä mietitään, millä tavalla saadaan elämä hymyilemään taas niiden haasteiden kanssa tai niistä pois pääsemiseksi. Joo. Hyvin sanotit jotenkin sitä polkua, että mistä se asiakas tulee ja miten se käynnistyy ja miten sitä tavallaan sitä kuntoutustarvetta ja palvelutarvetta arvioidaan ja siihen ruvetaan rakentamaan niin sitä semmoista kokonaisuutta, että ei tule myöskään semmoista niinku palveluähkyä sille perheelle. Että siellä pitää varmaan paljon niinku jotenkin haarukoida, että minkä verran ja missä ja miten se elämäntilanne siellä on ja minkälaista tukea ja kuinka monta kertaa viikossa ja kenen kanssa, että minkälaista palastelua se sinun mielestä on, kun me puhutaan paljon räätälöidyistä ja yksilöllisistä kuntoutuspalveluista, niin mitä ajattelet tästä? No, monessa perheessähän on saattanut olla sellainen tilanne, että siellä on kokeiltu jo monenlaista. Ja sitten tulee tämä meidän tarjoama perhetyö siihen. Ja semmoisessa tilanteessa tulee aina mieleen, että okei, että mitäköhän täällä on jo kokeiltu, koska se tietohan ei ole meillä, vaan me lähdetään sillä tavalla niin kuin puhtaalta pöydältä nykyhetkistä, mikä tässä on nyt ongelma ja mitä ruvetaan tekemään. Mutta meillähän ei ole tietoa, jos se asiakas itse kerro, niin että mitä siellä on niin kuin tehty. Ja se aiheuttaa ehkä siihen semmoisen jollain tavalla
ehkä haluaisi tietää, mitä on kokeiltu, ettei lähde kokeilemaan samaa tai että lyö päätä seinään. Kun tämä ei kerta toimi, niin sitä on turha jatkaa. Sosiaalityöntekijä on kuitenkin se, joka päättää näistä kaikista palveluista, mutta siinä voi tietenkin ohjaajana kertoa, että nyt ei missään nimessä liikaa tukia päällekkäin, että siellä olisi vaikka perheterapeuttikäyntejä ja nepsyvalmennusta ja koulun psykologin kanssa tapaamisia ja sitten vielä perhetyö ja sitten he kertoo kaikki tarinat joka tapaamisella uudestaan ja uudestaan, niin se on perheelle rankkaa eikä tuota kyllä mitään tulosta, että sit pitää limittäin niitä laittaa tai sitten ottaa vaikka 3 kuukauden paketti ja sitten aloittaa joku muu. Kyllä, että sitä just semmoista niinku pohdintaa, että mikä on liikaa, mikä on liian vähän, ettei tule sitä sit sieltä. Sanoit tuossa kauhean tärkeä jotenkin se, että miten se tiedonkulku vaikka, että sieltä lähettävästä päästä ja mitä kaikkea on jo tehty. Ja se, että nyt tietysti on yritetty jo vuosikaudet ja nyt tietysti sitä, että saataisiin niinku yhdenmukaiset tietojärjestelmät, että kolmas sektori, yksityinen sektori, hyvinvointialueet pääsisi niinku näkemään sitä, että me tehdään sitä päällekkäistä ja sitten asiakkaan pitää just 100 kertaa ne samat asiat kertoa. Niin on kauhean kuormittavaa. Ja se, että missä tavoin. Mutta toisaalta se voi olla joskus hyväkin, että me ei tiedä mitään. No sepä se. Siinä on puolensa. Niin. Puolensa, että sitten se, että jos voi olla ihan kiva niin ihan puhtaasti aloittaa puhtaalta pöydältä. Ja ilman, että sitten että tekee tavallaan vähän jotakin semmoista jo ehkä ennakkoajatusmallia itsellensä, että okei, tässä on tätä. Että, niin kuin sanoit, puolessa ja puolessa. Kyllä, puolessa ja puolessa, just näin. Mutta sosiaalihuoltolain mukaisesta perhetyöstä on kyse, mikä on sitten siellä niin sen perhekuntoutuksen niin tematiikan alla sitten kulkee. Ja sitten sä sanoit, että sä teit ammatillista tukihenkilötyötä. Oliko sulla kummat, alle 18 vai aikuiset? Alle 18. Eli purkataan toi vielä lyhyesti siitä, koska tästä aika moni itse asiassa aloittaa joskus ammatillisesti. Se on aika kiva jotenkin mun mielestä ehkä niin tuolla harjoittelunkin tiimoilta. Siitä. Mitä haluaisitko tästä jotakin vielä sanottaa, että minkälaista se oli? No, tai on? Se ammatillinen tukihenkilötyö, että jollain tavalla välillä tulee silleen mieleen, että maksetaanko mulle tästä, että kun tämä on niin kivaa, koska sen nuoren kanssa sille voi olla parasta sinä päivänä just se, että joku on hänen kanssaan tekemässä jotain kivaa. Niin jos me lähdetään vaikka pelaamaan biljardia, niin eihän siinä, jos sieltä nousee häneltä jotain asioita esille, niin jutellaan, mutta se ei ole aina se joka tapaamisen tarkoitus, että meidän pitää nyt nostaa kissapöydälle ja puhua, vaan ne tapaamiset voi olla tällaista yhdessä tekemistä. Ja semmoinen läsnäolo ja se aikuisen niin semmoinen turvallinen rooli on siinä sitten ydin. Joo. Eli silloin, kun siellä elämässä on sitä epävakautta, eikä siellä ole niitä turvallisia aikuisia, niin silloin just sen ammatillisen tukihenkilön rooli on niin kuin edustaa sitä ja tuottaa jotenkin vakautta. Kyllä, ja sitten kaikissa näissähän on ihan aluksi luottamuksen saaminen, joka ei välttämättä tule ihan edes kuukaudessakaan. Kyllä, joo. Ja ehkä se on sellaista niin kuin utsimista ja semmoista, että sen täytyy olla koko ajan niin kuin tuntosarvet pystyssä siitä, että milloin sä voit kysyä asioita, milloin sä voit ruveta puhumaan niistä haasteista, koska se ei välttämättä voi olla asiakkaita, että se ei ole ihan kuukauden tai 2 päästä valmis siihen, vaan se pitää lämmitellä se tunnelma siihen, että voidaan puhua. Ja sitten se voi olla monta niin semmoisia ikäviä kokemuksia, että se luottamus on menetetty ja on tullut niin sitä semmoista tilannetta, niin sitä pidempään tavallaan se ottaa sitten se luottamuksen rakentuminen ja semmoista niin hienovaraisuutta sitten siihen. Tuo pitää sanoa, että jotenkin olla tuntosarvet pystyssä, osata niin lukea sitä. Ja tietysti kun se tulee se asiakas tutuksi, niin siitähän se sitten se yhteinen tapa. Joo. Äsken mainitsit tuolla nepsy-asioita, niin mitä sinulla oli nyt meneillään vähän jotain siihen liittyen? Joo, tammikuussa lähden tuohon nepsy-valmentajakoulutukseen. Eli missä sitä muistatko? Tai missä se on tulossa? Se on tuon Porstuan kautta. Eli Mikkelissä on sellainen, se Eeva-Liisa Tamski taitaa olla siellä. Joo.
30 OP on. Joo. No niin, eli tästä on kyse Joo. sitten se. Ja nepsy-haasteethan on sullakin näkynyt, jos me katsotaan, niin kun palataan tänne näihin aikaisemmin. Niin mitä sanoisit? Näkyykö noissa kaikissa jollain lailla tai missä määrin? No kyllä näkyy. Mm. Sehän on nykypäivänä ehkä jo trendisanaakin ADHD esimerkiksi tai nepsy. Siitä puhutaan hirveästi ja siitä ehkä joillakin jo ähkykin. Mutta enemmän tutkitaan. Ja ehkä just miettii noita lapsia, että miten paljon se helpottaa ihmisen elämää, kun on joku niin sanottu paperi siitä, että käyttäydyn tällä tavalla, koska minulla on tämä. Eli ehkä semmoinen itsensä ymmärtäminen ja armollisuus itsensä kohtaan, niin kun enemmän vaan tutkittaisiin ja saataisiin tietoa siitä ja osattaisiin sitten elää sen kanssa ja olisi siihen sitten keinot, miten elämästä selviää oikein hyvin, kun tietää, että mitä asioita välttää ja mitä voi sitten tehdä enemmän ja niitä omia vahvuuksia just nostaa esille. Ja erinomainen tärkeä. kokonaisuus niin kuin tämän päivän niin kuin noihin Kyllä. haasteisiin kuntoutuksen kentällä antaa hyvää semmoista menetelmällisyyttä, vähän takatastuu sitä ymmärrystä, että miten toimia jossakin, niin kuin, että kun se puuttuu oman toiminnan ohjausta tai on keskittymisvaikeutta tai on, että mitä ne tavallaan niin kuin sitten tuottaa sinne arkeen. Ja sitten saadaan sinne arkeen niitä välineitä, kun sä teet sitä perhetyötä, niin sehän on ihan semmoinen sitten nappijuttu. Joo. Eli monenlaisessa olet ollut mukana, ja nyt kun tässä Kelaat ollaan höpötelty sinun kanssa Tovi, niin näetkö tässä tämmöisen selkeän jotenkin niin kuin logiikan ja näiden asioiden niin kuin merkityksen niin kuin nivoutumisen tänne jotenkin, nyt tämänhetkiseen päähän, niin onko näistä kaikista ollut sinulle missä määrin hyötyä, mitä olet tehnyt tähän mennessä? No on, että ehkä olen tyytyväinen siihen, että minulla ei silloin koulualussa ollutkaan mitään tiettyä linjaa, että halusin nähdä kaiken, mitä voi olla, enkä varmasti vielä nähnytkään kaikkia, mutta mahdollisimman paljon ja erilaisia. Ja kyllä ne niin kuin, ihminen on kokonaisuus kaikesta noista, niin jollain tavalla ehkä sitten on se paketti, että mitä nyt on. Ja sitten kun käy tuolla perheissä ja näin, niin kyllähän se aika moninaista on. Että kaikesta oli kyllä hyötyä omalla tavallaan. Että kaikista siitä alun niin kuin epätietoisuudesta ja ahdistuksesta liittyen, että mikä tämä on ja mikä minusta tulee, niin se, että nyt se on jotenkin niin kuin loksahtanut ne kaikki palat kohdilleen. Et ehkä olisin noihin harjoitteluihin vielä, jos olisi voinut toivoa, niin enemmän kulkemista kuntoutuksen ohjaajan kanssa, että nythän Mikkelissähän tämä kuntoutuksen ohjaaja on aika tuntematon ammattinimike, josta ehkä myöhemmin keskustelemme lisää, mutta sillä tavalla olisin halunnut löytää täältä jonkun sellaisen henkilön, joka on juuri se, mihin itse olen kouluttautumassa tai olin kouluttautumassa. Sillä nimekkeellä toimivia. Se on ihan totta. Joo. Se on sellainen niin kuin realiteetti, että puhuttiinkin, että Jamkissa Jyväskylässä, missä kuntoutuksen ohjaajaa koulutetaan, siellä on jo pitkät historiat. Siellä tunnistetaan jo siellä yleensä siellä kaupungin ja sote- ja kuntoutuspuolella se nimike. Porissa, Samkissa tunnistetaan myös pieni paikka, siellä tunnistetaan. Mutta kun on pieni tutkinto, niitä järjestäviä tahoja muutama, nyt tuli Lauraa kolmanneksi, niin tämä on niinku ollut se iso haaste aina. Ja sekin, jos sanotit niinku alkuun sitä, että joutuu todistelemaan aina välillä sitä, että no mikä minä olen ja mikä tämä tutkinto on, mitä siellä on. Joo, usein se oli sitä, että olet se kuin jumppari tai fyssarin tyyppinen tai jollain tavalla, että liittyykö se johonkin vammaan, kun ei nähdä ehkä sitä, että kuntoutua voi aika paljon monesta muustakin kuin siitä, että jalka on poikki. Että se voi se kuntoutuminen olla vaikka pään sisällä tai jossain muussa. Että se kentän laajuus on ehkä se, mitä ihmiset ei näy, kun puhutaan kuntoutuksesta. Että se on. Sitten. Ja tuokin oikeastaan tosi hyvä jotenkin, että just se kentän laajuus. Hyvä. Nyt on tämä tämmöinen esittelykuvio. Tässä tuleeko jotain muuta, mitä haluat vielä tähän alkuun sanoa? Ei tässä nyt. Ei nyt ehkä tässä vaiheessa. Niin. Laitetaanpa esittely tästä pakettia. Minä kiitän sinua ja katsotaan, mitä me sitten seuraavaan pätkään laitetaan.